tervetuloa Kalpa Lukko liigaottelun lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi Kalpan 4-2 voittoon. Aloitetaan vierasjoukkueen päävalmentajan kommenteista. Rauman Lukon päävalmentaja Pekka Virta, kommentit illan ottelusta. No joo, ensinnäkin onnittelu Kalpalle, että parempi joukkue sitten lopulta tämän pelin voitti ja meitä niinku yllätyksenä tullut missään tapauksessa. Me hävittiin tuota aamujää tuossa jo, että kyllä tässä niinku käytiin se keskustelu. Mä en suostu hyväksyä siihen, että meillä olisi mitenkään ollut niin huono se valmistautuminen, että kaikki oli niinku kohdillaan. Me tultiin mun mielestä hyvin tuohon peliin. Ja ottamatta nyt mitään sitten niinku Kalpa voitosta pois, niin kyllä mä se tuomarin viide se korkein maila ennen kuin tota Kalpa sai sitten sen omaa ylivoimassa, siis samassa vaihdossa. Ja niin semmoisia sattuu, ne menee niinku ohi. Vaikka oli aika selkeä, että kun kolme hammasta putoaa. Mutta se suhtautuminen sitten Heikkiset siihen niinku tapahtumaan, niin se on pöyristyttävä. Että ne on niin ylimielistä toi toiminta oli koko illan, että et mä ymmärrän noita pelaajia jonkin verran. Meillä tuli sitten itse paljon huonoja jäähyjä, siis taklattiin selästä ja tunteet löi ihan väärään suuntaan. Ei saatu sitä hallittu sitä tilannetta missään vaiheessa. Tietenkin siihen vaikutti Kalpa 2. Hieno maali oikein kohtaan ja halli lähti niinku hyvin mukaan, mutta toi mua niinku ärsyttää, että sit eka erän jälkeen myöntää, että se meni vähän vihkoon, mutta että tota, virheitä sattuu, mutta se, että koko illan niin pelaajien ja tuomarin väli sitä samantyyppistä niinku kommunikointia, että se on erittäin ylimielistä tämän parin kanssa varsinkin, että ekaa kertaa pitkästä aikaa nähtiin. Mutta äkkiä takaisin tohon, niin kuin mä sanoin, että tiedettiin, että meidän mahdollisuus oli siinä, että me pysytään alussa ehdottomasti niin siinä pelissä, ettei tulisi hurmosta. Ja kyllä se meni ihan toistepäin, että tuli kaksi nopeat maalia siihen kohtaan, kun me voivoteltiin vielä meidän haavoja. Ja sitten oltiin kyllä alakynnes pitkän aikaa. Viimeisen erään saatiin jonkin verran peliin, mutta ei siinäkään nyt mitään superpainetta. Täällä on hyvä meininki tällä hetkellä ja onneksi ei olla ihan ainoa, kun jättää pisteet tänne. Kiitos. Kiitos Pekka. Sitten Tommi Miettinen, kommentit illan ottelusta. No totta kai valtava iso voitto meille, että se on selvä asia, mutta se, että mitä tähän päivään pyydettiin joukkueelta, niin oltiin kaksi vieraspeliä tuossa, niin pikkusen semmoinen niin oman hyökkäyspelin kannalta, oman kiekollisen pelin kannalta, niin vähän semmoisia arkoja ja muutama pelillinenkin asia, mikä oli vähän nyt unohtunut tuolla vieraskiertueella, niin saatiin siihen parannusta varsinkin pakkien pelissä. Semmoista pelirohkeutta ja semmoista nauttimista ja pelaajia, jotka haluaa vaikuttaa asioihin, haluaa vaikuttaa tekemiseen tuolla kentällä, niin niitä me saatiin tänään. Että oikein hyvä yhtenäinen esitys sillä tavalla ja sä näit siellä mahdollisuuksia ja sitä kautta tuli onnistumisia ja totta kai se peliin kuuluu virheitäkin, että ei me niitä niinku pelätä ja jääkköpeli on täynnä niitä, mutta se, että niinku yhtenäinen suoritus ja rohkeutta pyydettiin ja sitä saatiin ja meillä oli vähän tuon oman hyökkäysvauhdin kanssa nyt tuolla vieraspeleissä ongelmia, että me ei saatu sitä kasvatettua millään tavalla. Ja minun mielestä se lähti sitä meidän pakkien niin kuin pelistä, niin tänään kyllä pakit otti sitä koppia ja iso oppia siitä. Ja tehtiin Lukon puolustaminen niin kuin paljon vaikeammaksi nyt mitä vähän aikaa. Ja saatiin kasvatettua sitä hyökkäysvauhtia vielä siinä sinisen tuntumassa.